Hei vaan kaikki. Mä teen nyt vaihtovideon. Ja mulla olisi tässä 5 vaihtopetsiä. Joo. Ja eka on tämmönen seisova kissa. Tää on hyvässä kunnossa, tässä ei ole mitään jälkiä. Ja täällä on magneetti. Tässä ei ole. Tää on tosi hyvässä kunnossa. Joo. Sitten olisi tämmönen kala. Tässäkään ei ole yhtään mitään jälkiä. Tää on tosi hyvässä kunnossa, joten tämmönen kala. Ja sitten tähän mä haluaisin hyvän kuntoisen. Tietenkin näihin kaikkiin haluan hyvän kuntoisen. Ja tähän mä haluan ehdottomasti mörkökoiran, en liittokorvasta, vaan tämmösen. Jolla on tämmöset korvat. Okei. Okay. Ja en tietenkään tätä samanlaista siinä. Sitten tähän tää on hyvässä kunnossa. Joo. Ja joo. Niin, tää on hyvässä kunnossa ja tää on mun mielestä jotenkin tosi söpö ja mä haluaisin tähän myös joku tosi hyvä kuntoisen ja joku olisi kiva saada johonkin, siis kaikkiin näihin joku kollia tai näin, koska ne on mun mielestä tosi kivoja. Okei, ja sitten vielä tämmönen haski, valkoinen haski. Joo, mä haluaisin, että tähän tulisi kollia tai ne on jotenkin niin ihania. Joo. Nää. Joo, niin. Ja vielä tästä näin. Mä haluan tähän seisovan kissan, kun nää jotenkin mun mielestä niin ihania. Okei. Joo. Niin siinä oli nää sitten. Ja tehkää sitten, tai kommentoikaa aluksi tonne alas, että mihin haluat vaihtaa ja niin. Okei, joo, moikka, tässä olisi siis tässä tää oli nyt. Ja heippa. Ai niin joo, ja sitten vielä se yksi juttu. Okei. Mä laitan tietenkin jotain ekstraa siihen pakettiin lisäksi. Koska haluan olla ystävällinen teille. Okei. Laitan teille siis ekstraa, okei. Joo, moikka.